No niin, jatketaan sitten. Ruvetaan laittaa noita saranoita nyt kiinni tähän kuskin oveen ja saadaan sekin sitten nostaa tonne paikalleen ja saa sitten kasata senkin loppuun ja sitten kun se on paikallaan, niin ton oven. Niin. Ja katsotaan, kun saadaan sitä tonne hollille vähän. Niin. No niin, mä pistin tän lukkosysteemin tänne hollille ja ruvetaan vääntelemään kiinni sitä. Ja noin. Se on siellä. Saadaan kahva sitten. Saadaan tää sitten tapella tonne paikalle. Mä vähän siirrän teitä. Tää täytyis taas saada tonne pieneen koloon. Noin, se meni sinne. Toi tonne. Noin. Me tarvitaan tonne. Vaan vähän hollille. Saadaan sitten tuo yksi vipstaakin tuonne paikalleen vielä. Toi tonne. Toimii.
olis siinä. Sitten lukkopesä. Täytyy tää kattoo. Alhaalla pieni pykälä. On tää lukko. Noin. Täys tää lukon lipu vielä saada tonne. Tässä pistää sitten toi lukon vastakappale vielä paikalleen tuohon kylkeen kiinni. Tyy hakee se jostain tuolta. Elikkä tämmönen. Väännetään se tuohon. Onnekkiin. Ei väännetä vielä kauhean tiukkaan, niin tää täytyy vielä varmaan säätää sitten, mutta... No. Vähän täytyy vielä sitten säädellä, kun saa noi tiivisteet joskus niin oviin, niin näkee sitten, kuinka se painuu siihen. Täällä ne on rauha. Pikkasen laskee, mut sit toi rako menee vinoo. No, me näkee sitten säädetään loppuun, kun saadaan tiivisteet. Sitten molemmat ovet. Täytyy käydä hakemaan tuolta. Ei kun ne ikkunan tiivistyöt täytyy ja noin sisäpalat eka pistää paikalleen. Taas siirrän teitä sitten vähän. Eli tänne nyt täytyy saada tälle puolelle. Tämmönen. Katsoo täältä vaan. Puntti.
nyt se pala. No, mun täytyy kaikki ottaa irti ne ikkunakiskon pätkät ja kaikki, et saa noin lukkopesät irti. Ja meillä olisi tiiviste. Tää täytyy lähteä sitten katsoa, miten tää meni. Otetaan tänne se. Ja täällä täytyy vähän ohjata, kun siellä on pikkupala, että se menee siihen. Puuttuu meiltä tiimistä. Täytyy tonne vielä. Tosta. Se ymähti sinne. Tulee vettä lujaa ulkoa. Pistetään tääkin kisko nyt kiinni tänne. Täytyy kohta pitää taukoa vähän. Täytyy mennä hakemaan ikkuna tuolta ulkovarastosta. Kun se tulee vettä niin pirusti, niin ei ne viitti mennä kastelemaan itseään. Noin. Katsotaan, kun mä saan haettua sen ikkunan tuolta, niin saadaan se paikalleen. No niin, nyt meillä on lasia. Mä en tiedä, mä oon varmaan eessä, mutta... Noi.
täytyy laskea toi mekanismi tuolta. Se menee tuonne uraansa. Noin. Sitten väännetään kiinni. Passaa, että saa nää reijät kohilleen. Aitaa on vähän, kun tää on niin, en mä tiedä näyttäisikö, mutta nää on kalasti täällä, kun joutuu toilla kädellä yrittää lasia pitää ja kattoo, että on ruupiräjä kohdallaan. Ja sit kiristetään. Ai, se toimii. Taas vähän eristystä tähänkin touhuun. Nyt on sitten molemmat etuovet paikallaan ja suurin piirtein kasattuna nekin. Ja sitten jos tuossa saa tiivisteet oviin, niin sitten vielä tehdä loppusäätö noille oville. Niin näkee sitten, että kuinka ne menee kiinni, että kuinka tiivisteet pistää hanttiin ja muuta, että noin, nätisti kiinni menee. Täytyy katsoa, missä nää listat on. Nää ikkunan alareunaan molemmille puoli tulevat listat on kans jossain varmaan tuo, täytyy myllä tänne. Jossain vaiheessa laittaa kiinni ne, että niitä mä en nyt laita. Kun mä, jos tätä vielä putsailee ja kiillottelee, niin turhaan ne listat siinä on tiellä. Mutta tää oli tämmönen operationi, eli saatiin ovet paikalleen ja ikkunat paikalleen niihin ja lukkosysteemit sun muut, että varmaan seuraavaksi sitten rupeen kattoon tuota peräluukkua tonne ja takavalojen sähköt ja tuommoista, mitä ne nyt tarvii. Että katsotaan sitä sitten toisella videolla. Että tää oli tämmönen videon pätkä nyt vaan tässä. Ja pankaa nyt tilalle sitä kanavaa ja jäseniksikin saa liittyä ja kaikkea tuommoista. Tämä teen tätä aina silloin, kun varat antaa periksi. Että mä nyt sitten jossain vaiheessa rupeen sitä Wordia laittaa, niin sitten tää jää taas tonne odottelemaan. Mutta katsotaan nyt, kuinka paljon mä tässä kerkien tätä tekeen. Ei muuta kuin, että se on taas jälleen kiitti, kun kattelitte videoon. Ja ei muuta kuin, että morjensta taas.